tarkoitus lähteä vähän Viron puolelle. Me ei jaksettu sitä kamppia. Joten lähdetään vähän etelään kuvailemaan. Kuitenkin meillä on tossa aikaa sen verran, että voitais vähän ehkä jotain muuta tehdä vai mitä. Niin, nimittäin mikä on suomalaisempi paikka kuin Viron laiva ja kuka on suomalaisin mies, mitä voi olla? Kuka on niin kuin suomalaisin äijä ikinä meidän videoissa? Pate! Kun nää kvaliatoikin kasvaa, niin sitä todennäköisesti Pate löytyy. Tällästä Pate joutuu sitten. Terve. Pate täällä. Ja tosiaan, tänään mitä meillä oli tarkoitus tehdä, niin me olemme tulossa tänne Estoniaan. Ja kun tää ei koskaan mua estänyt aikaisemmin. Mut mitä mieltä minä olen tässä niin kuin Suomen maahanmuuttopolitiikasta? On se kyllä aika poliittista, en mä jaksa kuka tommoset saa kuunnella. Tää on joku hinttari, pelaa jotain. Kole, mitä just sinä? Alatko mulle ryppyyleen? Mä annan sulle ryppyyleen. Noi, eiköhän lähdetä. Se on äsken hyviä reaktioita tuli ja niin oikeesti ehkä parhaat juttuja mitä me ollaan tehty. Pakko oli tulla vähän kannelle. Sen verran kuumatua tulee näissä kamppeissa. Miskakin vaan jammaa siellä niin. Kuka Miska? Minä olen Pate! Pate. Kyllä tää Suomen kesä on sen verran. Ota kyllä ihanaa aikaa. Voi ottaa aurinkoa, voi olla täällä vaikka alasti. Tans, perkele, mor! You'll open the door, and I know that my heart will go Se ei menny ihan niinku Strömsössä. Toisaalta me ei olla Strömsössä, me ollaan Tallinnassa. Koska ollaan Tallinnassa, pitää varmaan lähteä maita kohti. Joten me lähdetään siinä, me nähdään seuraavassa jaksossa. Moikka!